Hyvää huomenta, arvoisa yleisö, ja tervetuloa jälleen kerran tänne meidän aamu-TVn pariin. Minun nimeni on Tomas Tonsi, mä oon jälleen kerran tässä Mia kanssani niin kuin aina. Ja tällä kertaa meillä on myös jälleen kerran uusi vieras, mutta uusi vieras onkin vanha tuttumme Pehu. Pekka, tervetuloa jälleen kerran tänne meidän kanssa. Hyvää iltapäivää. Ei kun huomenta. Niin huomenta. Niin. Tämä on nyt aamukana, nyt kuitenkin kyllä, meillä on vastakaksi. Ja tämähän on Pehulle kyllä muutenkin aamu. Että... On. Oletko sä kahvia saanut kuitenkin? On, siis useammankin jo tässä. No niin. Olen jo aloittanut aamusta ja jatkanut tähän aamuun sitä. Joo. Kun aikaisemmin meillä on ollut tällainen vieraita, jotka on jollakin tavalla keskiössä sen päivän aikana mahdollisesti, niin tänään on paljon ohjelmaa sulla. Koko homma alkaa Pehun kuumasta linjasta. Mistä on oikein kyse? Kuuma linjahan ajatuksena oli siinä, että kerättäisiin ihmisten muistoja, että mitä kaikkea ne on kokenut assemblyillä. Se voi olla vähän haastava, kun niitä on varmaan aika paljon ja kuka mitäkin sitten muistaa, mitä pystytään niin kuin tuonne lähetykseen laittamaan. Mutta ehkä sitten ajatuksena oli myös siinä, että vähän kertaa niitä omia muistoja ja mullahan tulee mukaan sitten Laakkosen Jussi eli Abyssi, joka on ollut tekemässä alusta lähtien assuja. Tosin ei tule etänä tuolta Keski-Euroopan puolelta tänne. Ja sitten Markus Moku Kantonen on myös liittymässä linjoille, eli minä, Jussi ja Markus tehtiin sitten aika pitkälti, luotiin se assujen alku ja kasvatettiin se siihen isoon kokoluokkaan, voisiko näin sanoa. Et ehkä me muistellaan niitä alkuvuosien 92, 3, 4, 5 juttuja, jossa ehkä enemmän oli sitä semmoista kaiken näköistä säätöä. Eihän näitä jatkovuosia, tai siis näitä viimeisimpiä, kaikkihan on sujunut tosi hyvin, ilman mitään isompaa härdelliä, mutta niitä muistellaan siellä. Ja sitten se ajatus oli, että otettaisiin myös vieraiden, assuvieraiden, että jos joskus käynyt tai on sitten niin kuin vuosi sitten tai 10-15 vuotta sitten muistoja, ja jos otetaan kysymyksiä, että mitkä liittyy näihin käsiteltyihin aiheisiin tai mun assumuistoihin tai Jussin assumuistoihin, niin niitä voi sitten kysyä, että ehkä niin kuin rakennetaan tällä tavalla se lähetys siitä. Ja monelle katsojalle varmaan on ehkä aika sumussa toi joku 90-luku. Että voi olla, että ei ole vielä syntynytkään silloin. Niin, mulla se meni ala-asteella. niin, ne on ehkä semmoisia ainakin omat hauskimmat muistot ja semmoiset, mitkä vieläkin on siis muistissa. Mm. Niin sattuu kyllä sinne niihin alkuaikoihin, että silloin osaaminen oli lähellä nollaa ja into oli lähellä 100, niin se on aika huono kombinaatio monta kertaa. Siinä saadaan hienoja juttuja, jotka ei välttämättä toimi, mutta ne on kuitenkin hienoja muistoja. Joo, kyllä. Siitä selvittiin kuitenkin. Kyllä. Koska talo ei ole palannut vielä. Että... Vielä? No, niin. Mutta pidetään se sellaisena. Kyllä, just näin. Ja sitten sen lisäksi tietenkin, no totta kai tämän kannattaa vain muistuttaa yleisö, että hän tosiaan voi laittaa näitä kysymyksiä tulemaan. Kannattaa käydä Assemblyn nettisivuilla. Siellä löytyy ohjeet ja Discordissa ja somekanavissa on myös nämä paikat. Niin rohkeasti vaan kyssäri, että ehkä Pehu vastaa niihin. Ja Discordiahan me seurataan niin, sitten niin kuin siinä lähetyksen aikanakin, että ehdottomasti toivotaan, että sieltä tulisi siitä sitten niitä kysymyksiä tai fiiliksiä. Ja voidaan ottaa sieltä ymmärtääkseni myös ihan niin kuin ääni kysymys, eli multa nyt puuttuu se joulupukin parta tässä kohtaa, mutta että, niin kuin, että no mitäs sinä Timo nyt sitten olet näin aattona tehnyt? Niin ja jos joku haluaa vaikka Olen omenan laulaa sieltä, niin... Niin hei, mä otan ehdottomasti, jos niin kuin Talent Assembly voidaan järjestää tässä samaa, niin kuin mä voin sitten... Tonttu niin soittaa nyt. Tonttu haluaa soittaa ja laulaa. Tiedän, että sinne soittaa. Yrität möröntää tähän. Voi täällä Tomas! Mä olen Tero. Joo, mutta siis tää on se rakenne. Siinä. Joo. Joo. Ja sit sä oot lähdössä ihan niinku reissuun vielä tämän päivän aikana. Joo, tää oli vähän semmonen kuolematonta, en mä tiedä mikä se joku hölmöidea joskus syntyi ja se jalostui ja sit se muuttui ja jalostui taas. Elikkä siis ton kuumalinjan jälkeen me lähdetään suoraan Turkuun, elikkä meidät nähdään sitten, tai minut nähdään ainakin siellä Jimsin lähetyksessä, joka alkaa kello 19 muistaakseni. Ja sitten me siirrytään siitä Turusta Tampereelle, jossa on sitten taas Vapriikissa on demokompoja, tai siis eri kompoja. Ja sitten siellä on toi kompostudio, ja sitten sieltä siirrytään Helsinki-Vantaalle. Ja tämä ehkä nyt sitten tämä viimeinen asia paljasti, millä me mennään. Eli Oscar Hotel Alfa Sierra Mike, eli Asmi, kone lentää Helsingistä Turkuun, Tampereelle ja takaisin Helsinkiin. Mä toivottavasti pääsen tänne reiveihin tai jonkunnäköisiin hajukekkereihin sitten, kun te olette saanut täältä studion... Niin kuin, saatua sammuteltua tai mitä nyt ei ikinä täällä tapahtuukaan, mutta siis aika tiivis
tiivis setti ja tarkoitus on laittaa matkalta kuvia, tunnelmia. Live-lähetystä en usko, että saadaan aikaiseksi, mutta että niin kuin jonkunnäköistä fiilistä. Ja tosiaan sitten käydään näissä kolmessa tai siis kahdessa muussa kaupungissa tutustumassa, mitä Live Assembly siellä tarkoittaa. No niin, hei, tämä on aivan loistavaa. Onnea paljon reissulle, paljon matkaonnea ja sitten tietenkin odotan illan tuo Pehun kuuma linja ja yritän olla soittamatta liian monta kertaa peräkkäin. Jos mä tiedän, että Tero soittaa, niin se yritä käyttää jotain niin kuin muuta nimeä. Vaikka Tuomas. Niin, Tuomas. Joo, kyllä, kyllä. Moi, mä oon Tuomas. Katsotaan nyt joo, se kautta. Mutta kiitos haastattelusta ja onnea matkaan päivän seikkailuihin. Tak. Ja näin. Seuraavana voisi käydä vähän läpi, että mitä me eilen tosiaan saatiin nauttia. Kompoja tietenkin voi äänestää vielä. Kyllä, kompot on kaikki äänestettävissä. Ne oli myös ensimmäistä kertaa meillä oli myös nyt live-äänestys. Joo. Eli silloin kun kompot näkyi, niin pystyi jo äänestämään niitä lemppareita. Ja äänestys on auki sunnuntaille asti muistaakseni aamuun, että sitten jaellaan palkinnot iltapäivästä. Kannattaa siis laittaa oma ääni sisään ja vaikuttaa siihen, että kuka tulee olemaan voittaja. Mitä useammassa kompassa mihin äänestää, niin siellähän sitä saa itse vaikuttaa lopputulokseen. Ja siellä on aika makeat teoksia. Kannattaa käydä kurkkaamassa niitä ja kokeilemassa, koska ne on rakkaudella ja suurella tuskalla ja vaivalla tehty, niin niitä kannattaa käydä kokemassa. Se on aina ihan yhtä hienoa. Käytiin me seille vähän raidaamassa väkeä Twitchin puolella. No käytiin, joo. Me ollaan nyt tuossa parina iltana, tai itse asiassa molempina iltoina loppuvaiheessa tehty pientä Assembly Loves You online-meininkiä. Meillä on noita community-kästääjiä, jotka tulee kästäämään noita meidän kasuaaliturnauksia. Ja heidän striimit näkyy jo nyt nettisivuilla, eli sieltä voi käydä kurkkailemassa kaikkea sitä sisältöä. Ja me sitten ollaan päätetty raidata niitä aina sieltä sattumanvaraisesti joku, joka nyt on livenä siihen aikaan, kun meillä lähetys on päättymässä. Joo. Ja tähän samassa hengessä niin tietenkin tänään ollaan myös vähän tekemässä omia puuhasteluja täällä. Vähän Among Usia, jota on pelaa isolla porkalla, niin siitäkin tehdään sellainen pieni striimi tuossa vähän myöhemmin iltapäivästä. Kannattaa olla silloin kanavilla. Tänään tosiaan, niin kuin aikaisemmin jo puhuttiinkin, niin meillä tulee olemaan Pehun kuuma linja ja Pehu käy kurkkimassa myös noita muita paikkakuntia, missä niin mitä siellä live tapahtuu. Sen lisäksi meillä on School of Gamingin väkeä tulee paikan päälle tänään sekä Niko Ilkanheimo tulee kertomaan vähän pelaamisen ja kilpapelaamisen niin kuin henkisestä ja valmennuspuolesta omat näkemyksensä. Ja tietenkin tänään on kaksi äärimmäisen kiinnostavaa ekstra, vähän niin kuin hienompaa showtakin vielä siellä niin kuin ekstraa, mitä ollaan saatu. Me ollaan saatu Mikko Hyppönen. Ja hän tulee luennoimaan meille vähän tietoturvasta, että miten modernit ongelmat vaatii modernia ratkaisuja. Vähän niin kuin meemi hengessä voisi näin sanoa. Eikö se ole niin? Modern problems require modern solutions. No se on totta jo. Okay. En tiedä kuinka meemeinen se Mikon esitys on, mutta katsotaan. Kyllä, kyllä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiinkin, niin Jimsillä hän tulee striimiä. Eli paras striimi, no Assu-striimi on paras striimi, mutta putiikki ehkä. Mä oon kuullut jotain nyt parhaasta putiikista. Niin mitä siihen, mikä se on? Mikä on paras? Jims! Okay. About noin se menee. Eihän siinä. Ja kompothan jatkuu. Meillä tulee myös Late Night Snackia tänään. Tullaan käymään Kanaliigan showmatchissa, missä meillä on aikamoinen katras taroja toisella puolella pelaamassa, toisella puolella haastamassa huippujoukku, joka on näyttänyt Kanaliigassa omaa osaamistaan oikein kunnioituksella. Ja tietenkin reivit, jota varten minäkin olen laittanut reivisukat jalkaan. Mitä reivikamaa sulla on mukana, Mia? Mä kyllä tiedän, että noi ei ole sun reivisukat, mutta siis mulla on tietysti mun reivisarvi, koska aina kun lähden reivaan, niin musta tulee yksisarvinen. Ja sit mulla on tällaiset ledipoit, jotka mun pitää näköjään kyllä laittaa lataukseen, että ne sit jaksaa vielä ilman oi, palaa. Itset. Sit mä voin pyöritellä niitä täällä. Katsotaan. Näyttää aika hyvältä kuulee, että meillä on niin kuin näinkin hyvä tilanne. Mutta pitäisikö me siirtyä tässä nyt kurkkaamaan päivän partisäätä, että mitä partisää saa kertoa meille, niin miten täällä Suomessa lannitetaan Assemblyön hengessä? Jes, tervetuloa taas tänne päivän säähän. Tässä on tämä Suomen partisää. Ja keskiviikkona koko Suomeen pikkuhiljaa rantautunut lanituulahdus muuttuu tässä viikonloppua myöten vähän voimakkaammaksi, kun Assy-kansa pääsee aloittamaan viikonlopun lanituksensa näissä kaikissa kaupungeissa. Toki myös ihan kaikkialla muuallakin, mutta etenkin näissä paikoissa meillä on nämä meidän viralliset etäpartypisteet. Ja mitäs ne pisteet oli, jos katsotaan lähempää, päästään täällä Suomen kartalla tänne Etelä-Suomen alueelle.
Ja täällähän meillä on mukana Jyväskylässä Victory Point. Tampereelta löytyy pari paikkaa, Late Game ja Hive Gaming Lounge. Lempäälän puolelta Fine Esports ja Espoosta Game Caveä. Helsingissä sitten on vielä Arcade Bar ja GLHF. Ja näissä on kaikissa ollut huikea meininki. Siellä on Late Gameissa lähetettiin terveisiä, että heillä on myös sunnuntaina on turnauksia tulossa. Ja kaikista näistä paikoista tietysti saa voi mennä sinne lanittaa, siellä on niitä lanipisteitä, mutta sitten siellä on myös eksklusiivisesti myynnissä meidän assybägejä, joista saa muun muassa tämän teepaidan ja sitten siellä on vähän tarroja, magneetteja, muki ja juomapullo. Ja nämä on nyt ainoastaan tämän meidän eventin ajan myynnissä ainoastaan näissä paikoissa. Paidan voi myös tilata verkkosivujen kautta ja sitten siinä tulee vähän tarraa ja muuta, mutta ne mukit ja vesipullot saa ainoastaan täältä. Ja tänään me, yleensä me otetaan yhteys aina johonkin pelitilaan. Tänään sen sijaan me nähdään Game Cavein tekemä huikea musavideo, jonka he on ehkä, mä luulen, että he ei ole sitä ihan näiden partujen aikana tehneet, koska se on kyllä sen verran huippulaatuinen, että no, kattokaa itse, mitä mieltä olette. Ei liikaa stressi vaan jotakin pieles, Espoos puuttuu pelisali ja mä tein sen mun viere. Suomen upein laadukka ja kaunein mesta, se on totta, ei olla ihan kokki luottamista. Ei isoin rahoin vaakkaan meidän kiesi, se ei oo mä eikä me, vaan ne asiakkaat ensin. Tehdään tätä rakkaudesta laji sinisen sävy, kontentti on aito meitä ja sehän näkyy. Tuhansi tuntei takana, tunteet joita ei korvata rahassa, rakkaudesta ihmiehet sanojensa takana. Jaetaan tätä rakkautta koneiden parissa, tarjota puitteita parhaita, Espoon parhaalla paikalla. Mika Salo, meidän luolassa pelit ja vauhti kiittyy. Atte ja Lärvinen tietää, miten jengi viihtyy. Sauno teta sun firmas, työntekijät ja kaverit. Ei me olla perus, vaan moderni pelisali. Jos CSS halut haastaa, niin ammu. Vastaan tulee todennäköisesti Allu. Tuhansi tuntei takana, tunteet joita ei korvata rahassa. Rakkaudesta ihmiehet sanojensa takana. Jaetaan tätä rakkautta koneiden parissa, tarjottaa puitteita parhaita Espoon parhaalla paikalla.
melkoinen musavideo. Ja sitten niinku kun tota katto, niin tuli semmoinen fiilis, että tämä ei ole niinku semmoinen ihan perushassutteluvideo, mikä on vaan tehty, vaan siinä on niinku pistetty paljon. Joten siitä niinku iso hatunnosto kyllä niinku täältä kuvitteellinen. Ja biisi on ihan törkeä hyvä. Niin on. Niin on. Ihan tosi hyvä. Joo, joo. Et kiitos Game Cavein tyypille, että teitte tätä, että me saatiin jakaa tämä. Ja toivottavasti me päästään fiilistelemään kohta teidän kanssa lisää. Mutta sitä ennen on aika käydä kurkkaamassa, mitä meidän urheilumaailman kuuluu. Ja siitä tietenkin pitää huolen meillä Tomi Rinne, meidän ruutu-urheilun toimittajamme. Joten seuraavaksi ruutu-urheilun pariin. Ja oikein mukavaa aamua myös ruutu-urheilun parista. Eilisen palautteen mukaan menee liian hidasta menoa ja tänään pidetään huoli siitä, että uutiset pysyy entistä nopeampana, kun kuka osaa odottaa. Ja Suomi CS-pariin. Eilen nähtiin jonkin verran yllätyksiä, kun Helsinki Reds onnistui päihittämään melko vahvan ennakkosuosikkina lähteneen kovan ylemmän kaavion kautta. Pudottaa heidät alemmas taistelemaan kohti FC Ottondia vastaan. Myöten myöskin raamaa nähtiin siinä sivussa, kun SJ Gaming onnistui kaatamaan Exen eSportsin. Ehkä jopa vähän odotuksen mukaan, ja näin ollen siis tämän päivän ottelutarjonnassa kello 5 eteenpäin tullaan näkemään alemman lohkon otteluita, kun ensimmäinen matsi on kova vastaan FC Ottondi, ja kello 8 aikaan meille tarjollaan Exen vastaan Conquer-matsi. Mitä myös tulee maailman puoleen, DreamHack Open Fall on alkanut juuri tovi sitten, jossa nähdään paljon suomalaisväriä taistelemassa mukana noin major-pisteiden luokse. Eilen näissä otteluissa Ense eSports, koko Suomen ylpeys, onnistui kuitenkin pelaamaan itsensä pihalle Norttia vastaan pistein 2-1, ja näin ollen joutuu tänään taistelemaan myöhemmin sitten selkäseinää vasten, kun tulevat sitten kohtaamaan lisää myös muita joukkueita peliensä varissa. Ja samalla myöskin Aleksi perustama OG ei myöskään pystynyt voittamaan ruotsalaisia Fnaticia vastaan, jotenka heillä tulee tänään myöskin oma kuoleman ottelu alemmassa lohkossa. Pientä valopilkahduksia kuitenkin nähtiin suomalaistiimien keskuudessa, kun Zehnin edustama Godsend onnistui päättämään oman ottelunsa Savia vastaan pisteen 2-0, ja heillä vielä mukavat pelit kohti DreamHack Open Fallin pudotuspeliä jatkuu näyttävästi. Joten jäädään ihmisen jännittämään, miten mahtaa tulla käymään. Nähdäänkö me vielä pudotuspeleissä DreamHackin puolesta suomalaisia tiimiä, vaiko ei? Tässä urheiluutiset tältä erää, takaisin studion puoleen. Kiitos Tomi. Siinä oli aika niin kuin pähkinänkuoressa se, että mitä meillä on tapahtunut ja mitä tuolla maailmalla tapahtuu ja mitä meillä tulee tapahtumaan tällä erää. Eikö se ole hirveän hyvä ja hyödyllinen ja yleisinformatiivinen lausahdus, mikä mä äsken sanoin? Joo, mä näytin tästä ihan suunnattomasti. Tämä oli sellainen ilme, niin kuin, että ai, tämä oli se sun speak. Ihan hyvä. Mutta mä halusin vielä palata tässä, koska tämä on siis niin kuin päivä, jossa on siis aika paljon taas kaikennäköistä ohjelmaa. Puhuttiin jo tuossa pehun aamuun. Mikä päivä tämä on? Tämä on pääpäivä. Perjantai. Niin, no perjantai, joo. Pääpäivä on kyllä lauantai, tämä on perjantai. Okay. No, pääpäivän aatto. Ja pääpäivän aattona meillä on pehun kuuma linja. Mieti kuin täydellistä. No, niin, muuten onkin. Erinomaista. Joo. Mutta tosiaan, siis sinne tosiaan kannattaa nyt siis osallistua, kun tämä on aika harvinainen mahdollisuus päästä osallistumaan siihen niin kuin pehun ja Abyssian kumppaneiden muisteluihin siitä, että miten hienosta tapahtumassa kuitenkin on kyse. Asia nyt on ollut, mä melkein 30 vuotta ollut jo olemassa, niin sinne mahtuu todella paljon kaikenlaista sisältöä, joten se kannattaa käydä kurkkaus. Mutta mun mielestä tämä School of Gamingin tämä Minecraft Workshop on se, joka mua kiehtoo nyt. Joo. Koska niin kun miettii, että niin kuin Minecraft Workshop, se kuulostaa vähän niin kuin kysymysmerkiltä, että mitä se niin kuin käytännössä on, niin se on jo niin kuin silleen ihan oikeaa sisältöä, mitä niin kuin, siis, että nyt me niin kuin avataan se puoli ihan kunnolla yleisölle. Että jos on joskus miettinyt, niin tämähän on niin kuin hyvä matskua, mitä niin kuin esimerkiksi vanhemmille, jotka on kiinnostunut pelaamisesta tai siitä, mitä lapset tekee koneen ääressä, niin kannattaa kurkata, niin vähän pääsee ehkä siihen mukaan, koska mun mielestä ainakin ihan mahtavaa, kun on päässyt niin kuin pienempien serkkujen kanssa sen pelaamaan kaikkia Minecrafteja. Kun on niin innoissaan niistä, niin kyllä kuulostaa nyt niin vanhalta tässä. No, mutta onneksi myös näytätkin ton paidan kanssa silloin ikäiseltä, että noin sun semi-reivisukat ei edes pelasta tätä. Joo, kyllä. Mutta tosiaan kompojen osalta tänään vielä, sitten käydään läpi. Tuossa on 1K ja 4K, jotka on tulossa. Siellä päästään vähän nautiskelemaan jonkin verran sisällöstä. Fast Music, Fast Graphics, Freestyle Graphics. Siis meillä on todella paljon graffaa nyt tarjolla ja vauhtia, niin kuin tuossa aikaisemmin Tomi jo sanoi. Fast Graphics ja Fast Music. Niistä on aina hauska nähdä, että pitää porukka keksiä, koska se on tosi tiukka aikataulu. Se on tosi tiukka aikataulu. Nehän julkaistiin tuossa keskiviikkona. Joo. Ja sitten siinä oli pari tuntia molempiin aikaa. Niin.
Et ne työt on siis tehty, nyt niitä päästään sitten niinku käymään läpi. Ja illan aikanahan meillä tulee siis todella paljon kompostudia. Ja niin kuin Pehu sanoikin, Pehukin lentää sinne Tampereelle kuule kattelemaan sinne, että minkälaista se on. Ja myös Old School Demo tulee olemaan tässä näin mukana vielä. Että sekin, että niinku vielä mennään niinku silleen vähän juurille enemmän, että se kannattaa myös tsekata. Jos kompo meininkä ylipäänsä tämä demoskene on vähän tuntematon, niin se on hyvä paikka myös käydä kurkkaamassa, mitä kaikkea löytyy. Ja ehdottomasti tuossa juurille paluu, niin meillä on myös jotain hyvin, hyvin legendaarista luvassa myöhäisillassa sen viimeisen kompostudion jälkeen. Meillä on tämä Late Night Snacki, jossa meillä on Thoron ja Solarius ja Zog, jotka on vuosikausia vetäneet tällaista hyvin myöhäisillan ohjelmaa. Joo, ja siis niin kuin nythän oli, meillä oli se Skene Lounge aikaisemmin, ja tuossa niin aikaisemmin vuoden aikana, syksyn aikana nyt on ollut. Assembly Loves Demosin niin, broadcast, joo. Kyllä. Siinähän pääsi jo vähän niin fiilistä, mutta päästään vielä niin vähän isommin fiilistelle. Kyllä. On ollut hauska seurata, kun Solarius on pyörinyt täällä studiolla paikassa toiseen puuhastelemassa, niin mä en malta odottaa, että mitä siitä tulee, kun se hyppää tänne meidän studion puolelle sitten niin fiilistelemään niitä. Kyllä. Showta sun muuta. Ai että, tästä tulee kiva päivä, mä oon aika varma siitä. Ja kyllä nyt mun on pakko liputtaa se Among Usin puolesta, koska onhan se nyt ihan sika hauska. Se tulee olemaan niin mielenkiintoista nähdä, että miten sä selostat Among Usia oikeasti. En mä tiedä, se selvii sit sillä hetkellä, kun se tehdään siinä lähempänä viittä. Mutta meillä rupeaa pikkuhiljaa aika loppumaan tässä. Mutta ennen kuin lähdetään kuitenkaan kokonaan pois ja seuraavan ohjelman pariin, niin meillä on tässä mukana myös pieni loppukevennys, nimittäin meidän kenttätoimittajamme Nuppu Stenroos on tuolla ulkona ja hän on löytänyt meille vähän tuttuja, joihin voitaisiin käydä tutustumassa, että mitä ihmettä löytyy studioiden ulkopuolella ulkotiloista. Täällä Assembly Onlinein kenttätoimittaja Nuppu Stenroos. Täällä me ollaan meidän studion pihalla. Täällä on Game Kevin Rami mun vieressä ja kuule aivan näillä sekunneilla, näillä näppäimillä tänne ajo myös toinen auto pihaa. Meillä on siis ihan meillä on täällä siis ihan mieletön tämmönen niinku mobiiliassembly menossa ja nyt me ihmetellään. Kerro Rami meille, että teillä on tällaisia autoja täällä, että mikä meininki Assembly Online on the road? Se on ollut erittäin hyvä. Me ollaan jaettu niin sanotusti ilosanomaa ja hyvää mieltä ja meininkiä tonne tien päälle ja me yhteistyössä autokeskuksen kanssa, niin meillä on näyttävät meidän väreihin kuuluvat autot ja niillä sitten niin sanotusti kontenttia tehdään. Jack Links on isossa osassa mukana ja tänään sitten Gamer Energy-pojat tulee meidän kanssa. Käydään vähän tiputtaa tämmöistä uudenlaista geokätköilyä, eli jätellään jonnekin pääkaupunkiseudulle jotain tämmöisiä tuotepaketteja, spotteja. Sitten jengi pystyy meidän tuosta Game Cave-in Twitch-kanavasta katsoa, että huutomerkki sijainti. Ensinnäkin, että missä auto menee, missä me ollaan käyty. Sitten me laitetaan meidän IGC-pätkiin, että täältä voi löytyä esimerkiksi joku ylläripussi. Eli jos seuraa ikään kuin teidän mobiilimeininkiä, niin voi päästä joidenkin kätkettyjen aarteiden jäljille. Juuri näin. Ja sitten meillä on tosiaan tuossa vielä meidän chattiin, kun kirjoittaa huutomerkki Skoda, niin voi voittaa sitten uuden Skoda Octavian viikonlopuksi käyttöön. Siinä on ihan makinen porkkana ja sitten meillä on vielä tämmöisiä pesulahjakortteja. Yes. Mä näytän. Täällä on kuulkaa nyt hienot. Siis mä oon niin fiiliksissä, kun mä oon ihan tässä niinku kamera operaattorina ja ohjaajana ja kaikkea. Tää ei oo ikinä ollut näin siistiä, niin tää on tällaiset. Ja sit kato, täällä on lisää jengiä. Morjesta. Noniin. Yri Game-keviltä. No mites, ootteko te käynyt jo jättämässä jotain vinkkejä vai lähettekö te nyt tästä sit seuraavaksi? Joo, eilen tehtiin ekat näitä. Käytiin jättää vähän ylläripussukoita. Kyllä. Sitten tehtiin just tämmöset geokätköilymeininkiä. Sijaintiin, niin näkee, että missä me ollaan, ja sitten me laitetaan Instaan itseä. Ja tänään nyt 306 niin tehdään sitä. Eli nyt kohta on stadi täynnä herkkuja. Niin. Alright, no miten nopeasti ihmiset löysivät? Oliko nämä niinku vaikeita vai erittäin vaikeita vai semihelppoja? Kukaan ei oikein raportoinut, että kävis ne hakee niitä. Me ei tiedetä vielä, ne voi olla siellä. Et nyt minkki, että jos joku on Vantaan Gigantin kulmalla, niin käykää äkkiä kutsua. Eli sieltä tuli paljastus. Vantaan Gigantin kulmalla ilmeisesti löytyy siellä vielä jotain. Siellä oli eiliset kätköt. Ja sitten muutenkin toi Jack Links, niin meillähän on täällä. Noniin. Täällä Ota, zoomaa. Hän zoomaa. Noniin, näkyykö?
täällä on nyt sitten. Eli kun laitatte sen huutomerkki sijainti ja näette meidät jossain, niin viuhkukaa tälleen, niin sit saa aina jacklinksit mukaan, sit kun meidät, saa, meidät bongaa jossain. Okei, okay. Eli täällä kannattaa niinku bongailla autoja, niin siellä on niinku herkkuja luvasta. Just näin. Oletko käynyt vielä vähän teidän autoa sisällä vai pitääkö meidän potkia renkaita vai mikä tää on niinku tää meininki? No mä tunkaan. Aha, tuolla toisessa autossa oli muumilimuuma näin. Ai joo, okei. Okay. No niin, esittele vähän, mikä auto? Tää on siis ykkössarjalainen Bemari, M-läinen niin sanotusti. Eli se ei olla siellä hinnat alkaen mallissa, niin. Eli tota... Tää on niinku... Pojat on saanutkin tää jo siihen kuntoon, että tää on jo... Tää näyttää jo vähän... Poikia autolta. Just näin. Tai itseasiassa teidän jäljiltä. Ei, älä meitä. Ja siis noi tuolithan näyttää ihan tommoset niinku pelituolimeiningiltä. Pakko raportoida, että tuolla on sellainen niinku uuden auton tuoksu. Joo, tää on pakasta vedetty. Niin just. Ja tää on itseasiassa myynnissä. On. Pieni myyntipiikki siihen vielä. Eli kauan te olette sitten vielä näiden autojen kanssa liikkeellä, että kuinka monta päivää tätä hommaa voi vielä tehdä? Sunnuntaihasti. Eli koko assujen ajan jaetaan ilosanomaa. No niin, mahtavaa. Ja onks jotain muita tipsejä nyt sitten viikonloppuun vielä GameCavein ohjelmassa? Teillä oli paljon kaikkea. Oli. Meidän musiikkivideo julkaistiin eilen, sinne pienet shoutoutit. Pojille, mutta ehkä niin kuin magein tänään, niin Atte ja Lärvinen tulee tekemään podcastia meille, eli on tosi suosittuja tuolla piireissä nyt, niin se kannattaa ehdottomasti tsiikaa. Ja... Kyllä. Ja teidät löytää Twitchistä? Yeah. Kyllä. Game Fin. No niin, mahtavaa. Haluatte sitten lähettää vielä terkkuja? Äitille. Eiku siis? Pojille ja kaikille. Kaikille siellä. Mahtavaa. Ja hei kaikille assukansalle. Kyllä, nauttikaa. Hienoa, että saatiin tehtyä tälleen tää uudella tavalla. Ja bongailkaa meitä liikenteessä ja tulkaa hakemaan herkkuja. Ja tulkaa käymään kaveilla. Nauttikaa Assemblystä. Kyllä. Yes, mahtavaa. Hei, kiitos jatka teille. Kiitos. Mä jatkan, täällä on vielä kuulkaa nyt toinen auto. Ja nyt mennään sitten Assemblyn tuotantoon, eiks niin? Meillä on täällä Assembly Orgeista Lanttu. Terve. Moro Lanttu, mä yritän saada sut kuvaan. Sä yrität mennä karkuun, älä mene karkuun. Hei sä oot tässä jakanut ilosanomaa ihan omatoimisesti ja omalla positiivisella viballasi kuljetellut vähän meidän järkkäreille sapuskaa, että ei syntyisi ruokahävikkejä ja toisaalta, että ihmiset pysyisivät muonitettuina, niin oot ajellut jo tuonut mukanasi hyvää mieltä vai mitä? Joo, tää on ollut vähän positiivisia ihmisiä näkee tuolla, kun ne on palellut ulkona vartin, kun mä oon eksynyt jonnekin Espoon puille ja pääsin vihdoinkin kylmän ruoankaan perille. Niin kyllä se hymy on aika mukavan näköinen siellä. Mulla jää toi autokeskuksen memo saamatta. Mä löysin toisen vara-auton sit lopulta. Tää ei ole ihan samanlainen kuin toi M-sarjan Bemari. Tää on ollut ihan hyvä. No ei kato sit ensi assyille. Niin ensi assyille pitää saada toi memo kanssa. Pitää saada Lantullekin ja sit kuosiin. Mut hei, sulla on kuitenkin tarrat, eiks niin käy katsoa sun tarrat? Missä... Niin muutenkin, hän on... Koska M-sarja on ollut M-sarja, älkää nyt kaasuttele. Ne kaasuttelee tuolla ihan pirusta. Mä oon tehnyt tästä virtaviivaisemman. Mä oon suoristunut pelteen tässä jonkun verran. Niin kun mä oon tehty vähän tuosta oikaisua pelleille. Ja... Sitten meillä on logo laitettu work. Se on parempi kuin... joku toiset. Siinä pääsee perille nopeasti. Sitten mä oon ottanut, niin kuin sanottu, niin M-sarja on nopea auto, mutta kyllä nämä järjestäkin on nopeita. Että tässä on jouttu öljy mulle muassa ollenkaan, kun mä oon keventänyt aika paljon. Mä otan öljy pois. Sitten mä oon ottanut ylimääräiset painavat osat pois tästä. Tässä on irrottava osaa. Ja... Tää on tehty ihan vaan, ettei oviviima tuu kato sisään. Että mä oon ottanut vähän pyöräiset pintaa. Ja... Alumiinivantteet on 4 kappaa tässä autossa. Ne antaa hevospankin lisää paljon. Kyllä niin ruoka tulee perille. No, mut sä oot kuitenkin vetänyt niinku ihan silleen rakkaudesta lajeen ja halunnut niinku, eiks niin, ihmisiä joo. Ilahduttaa ihan omalla ajallasi tuolla ajellut ja toimitellut. Joo, jalkakäytävillä ja mennyt silleen niinku mahdollisimman nopeita reittiä perille. Mahtavaa. Hei,
Kiitos Lanttu. Me toivotetaan sulle turvallisia ajoja. Joo, kiitoksia. Toivottavasti saadaan vielä jokunen sapuska lähetys perille, ettei synny ruokahävikkiä, eiks je? Me kaikki rakastetaan maapalloa. Joo, kaikki jätteet viedään perille. Siis ruoan tähteet. Hei, haluatko sä lähettää vielä terveisiä? Joo, siis mähän terveisiä ehdottomasti töihin esimiehelle, sori siitä. Ja sitten niille kaikille orkeille, jotka eivät saa ruokaa, sori erityisesti siitä. Yrittää ensi kerralla tuoda nopeammin paikkaa. Sitten kun saat Pemari-alme, sun vaikka tuo Rovaniemen tuoda ruokaa. Kyllä. Nyt alkoi sitä. Siellä he kaasuttelevat. Se on eri, kun pitää tehdä keikon. Voitko työntää, pääsää liikkeelle? Okei, okay, hei. Kiitos Lanttu. Kiitos Game Gamein pojille. Täällä raportoiva toimittaja Stenroos täältä studion pihalta kiittää ja kuittaa ja siirtää lähetyksen takaisin sinne lämpimään studioon. Moro! Kiitos Nuppu. Siinä oli kyllä... Ihan oikein. Se oli hauska, että ensimmäinen tutustuu vähän niitä GameCamin tyypit tekee. Yhtäkkiä meillä onkin autoshow, missä potkitaan renkaita. Siis Assembly-auto. Meillä pitäisi olla selvästi Assembly-auto. Niin pitäisi olla. Ohjelma-osio. Kyllä. Tässä on aivan loistava niin mahdollisuus siihen. Niin. Siis mikä se on se, se ohjelma, missä ne testaa niitä autoja? Ajaa siis Top Gear vai? Niin, Top Gear. Niin. Meillä pitäisi olla Assembly-gear. Kyllä. Joo. No, mutta joo, tämän, ehkä niin ensi vuonna saadaan tämmöinen oma auto-ohjelma sitten. Niin ja vinttereille vielä, kato semmoinen liukkaan kelin niin kuin testirata. Aivan. Tässä on tälleen vaan näitä niin hyviä. Kontsaa vaan tulee. Niin kyllä, sitä vaan tulee sitä mukaan, kun niin höpötteli ääneen. ihan viimeiset, ennen kuin me lähdetään tästä näin hyvätään seuraaviin ohjelmiin, niin olen saanut juuri tiedon koronappiin, että Kanaliikassa tosiaan nähdään siis superstaroja. Meillähän on siellä muun muassa Natu on pelaamassa Defconia Tommy, ja myös jopa se ja samoin Ninlex käy siellä niin pelaamassa sekä Aissamis, niin... Ai, että siellä on kova rati pelaamassa siellä. Ja muun muassa urakoitsija on siellä selostamassa sitten, että kolma urakka on kyllä kaverilla edessä. On se, joo, se on kovempi urakka kuin ehkä tämä, mutta joo, hyvin sä vedät. Mutta hei, tällainen oli tällä kertaa Aamu TV meillä. Me ruvetaan tässä pikkuhiljaa siirtymään seuraavien ohjelmien pariin. Muistakaa tänään katsoa aktiivisti. Tuossa noin lähempänä 3:00 polkastaan käyntiin muun muassa Pehun kuumalinja, jossa muistellaan vanhoja hyviä aikoja silloin, kun Assembly oli vielä ihan niin kuin fyysinen tapahtuma, eikä tällainen online-hassuttelu, mutta mun mielestä tämä on ollut ihan sikahauskaa. No niinpä. Tämä on ollut sairaan hauskaa. Ja meillä on vielä monta päivää jäljellä kuule. Niin ei heitetä vielä kirvestä kaivoon niin sanotusti. Me ollaan puoli välissä nyt. Näinpä. 3/5. Kyllä. Se on ihan 5/5. No sunnuntai me ollaan ihan 5/5. Sunnuntai on ihan 5/5. Jes. Mutta nyt me lähdetään pyörähtämään kurkkaamassa, mitä ensin striimissä tapahtuu. Siellä heillä on omat lähetykset rullaamassa, niin käydään katsomassa sitä. Ja lähempänä 3:00 sitten hypätään Pehun kuumallinen pariin. Joten muistakaa pistää niitä kysymyksiä niin Discordissa, somessa kuin myöskin netin kautta. Ja seuratkaa tietenkin myös näitä meidän kanavia. Tutkalkaa vähän sieltä Assemblyn nettisivuilta assembly.org-osoitteesta, että mitä kaikkea meillä on vielä täällä tarjolla. Ja ihmeessä osallistukaa tähän meidän yhteisölliseen ilmaiseen juhlaan, mitä tämä Lannikansa on meille tällä kertaa päässyt rakentamaan. Joten pidemmittä puheitta, kiitos Aamu TV:n osalta tälleen perjantaina. Nauttikaa viikonlopusta ja me nähdään huomenna aamulla taas sitten 14:00 paikkeilla Aamu TV:n parissa. Sinä hyödyt siitä, mitä Jims tietää. Jims.fi. This is Jake. His data just leaked online. If Jake doesn't react, a fake Jake could ruin his life. Luckily, Jake has F-Secure ID protection, which helps him prevent identity theft.
We'll be right back.